Hyvä, kiitos kuuluu. Kesä on parhaimmillaan ja paluu töihin. Oikein, ja Praha oot lähes nyt tästä. Prahaan pitäisi illalla lähteä vähän golfireissulle. Mä tulin ikävästi keskeyttää tän tähän, laitoin kameraa päälle. Mä heitän tästä muutaman kyssärin sulle, niin arvostaisin vastauksia. Niin miten yhteistyö meidän Veiken kanssa alkoi? Sitten on sellainen 5 vuotta sitten. Tapasin Pessin ja meillä oli vähän tarpeita muutaman projektiin ja siitä asti ollaan pidetty yhteyttä erilaisissa tapahtumissa ja projekteissa. Aika mennyt äkkiä, mutta kiva on ollut. Miltä yhteistyö on nyt tuntunut? Tässä on tehty paljon, viimeisimpänä tämä Combine-tapahtuma. Joo, kaikenlaisia just projekteja niin kuin sanoin, mutta Combine oli erittäin onnistunut. Se oli Varjon ensimmäinen Combine, mitä ikinä ollaan järjestetty maailmassa. Ja Pessi pystyi siitä sitten tekemään niin kuin oman näköisensä ja toteuttaa kaikki, mitä me haluttiin ja vähän ekstraakin. Tosi energistä ja hienoa materiaalia saatiin ja tosi hyvä päivä oli. Jäikö mitään erityisesti mieleen esim. Tosta päivästä tai muuten meidän yhteistyötä? Kyllähän toteutus on huipputasoa. Kaikki mitä me haluttiin, saatiin. Pessi pystyy ne toteuttaa ja vähän ekstraakin totta kai. Et luotetaan häneen täysin, että hän pystyy tekemään kaikki mitä haluttiin ja kaikkia yllätyksiä sinne sekaan. Et ollaan kyllä erittäin tyytyväisiä yhteistyöhön. Hei, viimeinen kyssäri on silleen, että jos me oltais lätkäpelaaja, lätkäpelaaja tyyli, niin minkä tyylinen lätkäpelaaja me oltais? Sanotaan, että tamperelaisena Parkkovi on kyllä astetta kovempi kuin te, mutta Draisaitl McDavid olisi aika hyvä sellainen tutkapari teidän tiimi, että nuoria energisia, mutta mestaruus vielä puuttuu, mutta se tulee vielä tulevaisuudessa. Kiitos paljon tästä.